Katsotaan vähän päästäänkö tuo Periolasta. Tää kävelee. Tää Hansu. Tää on vähän iso paukku. 12 500. Iso paukku, iso paukku. Tää Pulsalla voidaan kävelemässä. Kattelemasko luontoa tämmöstä kauniin näköistä. Tää pääluontotieteilijä Hansu 71. Luontoseuranta käy. Luontoseuranta, joo. Tyypit pääsee vähän liukasta paikotelle. Pitkään ollut lämmintä syksy. Joo, mutta eiköhän ne luvet sieltä tuu pian.